Porkkalanniemi, Villa Viitsand, Kaurisjahti. Siis me täällä. Tällä kertaa erämiehen vietti on Kaurispukkijahdissa Kirkkonummella. Metsästys tapahtuu Villa Viitsandin mailla Ronni Röönholmin isännöimänä. Sä oot tullut Kirkkonummelle ja Porkkalanniemelle ja Villa Viitsandiin. Ja meillä on kokoustoimintaa täällä enimmäkseen yrityksille. Tämä toiminta on ollut käynnissä nyt 7 vuotta. Millaisia palveluita täältä oikein saa? No oikeastaan se on vaimoni Kerstin, joka pyörittää tämä Villa Viitsandin toiminta. Ja ruokintapuolelta kaikki se mitä luonto antaa, riistaa, sieniä, marjoja metsästä ja kalaa mereltä. Sitten tietysti meillä on majoitusmahdollisuuksia täällä. 17 henkilöä mahtuu tähän iso villaan ja pikkuvillaan. Ja meillä on ulkopuolisia oppaita, jotka vievät merelle kalaan ja patikoimaan tai muuten luontoon. Itse hoidan tämä metsästyspuoli. No se tuli mukaan 2 vuotta sitten. Valkohäntäpeura ja metsäkauris metsästys. Ja metsäkauriskanta on aika vahva nyt tällä hetkellä. Se istutettiin Kirkkonummelle 80- ja 90-luvulla ja meillä on tänä päivänä Manner-Suomen yksi vahvimpia metsäkauriskantoja. Me olemme täällä nyt Kaurispukkijahissa, niin mikäs meidän päivän ohjelma oikein? Tällä hetkellä kun metsäkaurit ovat siirtyneet riistapelloista pois metsään, sieltä ne löytävät enemmän ruokaa nyt tällä hetkellä, niin hiivitään metsässä. Ja yritämme etsiä semmoisia paikkoja, missä niillä on niiden reviirit. Ennen jahtilähtöä on syytä kuitenkin käydä katsomassa, että toi tähtäin on kohdallaan. Monessa saattaa olla tärähtänyt ja laukaus menee päin Rinkkalaa. No, se on siinä jo aika hollilla. Joo, viimeinen laukaus meni kohdalleen, että nyt mä olen tyytyväinen tähän. Ei muuta kuin metsään vaan. Lähdetään metsään. Hyvä homma. Ronni opastaa meitä alueen parhaille jahtipaikoille. Aluksi iltapainotteisesti, jonka jälkeen suuntaamme kaurispukkien reviireille aamuvarhain. Kaurisjahti voi tapahtua myös tornista kyttäämällä, mutta kevätkaudella hiipimisjahti on tyypillisempää kauriin metsästystä. Ronni on rakentanut reviireille ruokinta-automaattia ja kylvänyt riistapeltoja. Alueella onkin runsaasti vihjeitä kauriiden läsnäolosta, joten jännitys kasvaa metsästyksen edetessä. Nyt me ollaan Pukin reviirin keskellä. Tästä löytyy useita paikkoja, mistä se hankaa puita ja merkkaa reviirinsä. Tässä on 2 puuta, tuolla on 3. Ja täällä se käy usein. Nyt Keskusta. se on keskusta. Täällä se liikkuu paljon. Nyt mennään tosin hiljaa eteenpäin. Näytä suuntaan vielä. Päätämme hiipiä vieläkin lähemmäs komeaa kaurista ja hiljainen toiminta palkitaan. Tapahtuma innostaa suuntaamaan kohti seuraavaa aluetta, jossa päästään jo parempaan asemaan. Se pysähtyy vielä. Nyt on. No se tuntuu sopivalta.
Käsiväliin. Jos ampumalinjan edessä on risuja tai muuta estettä, on parempi jättää ampumatta ja odottaa otollisempaa hetkeä. Toisen päivän jahti alkaa aluksi hiljaisesti, mutta sitten havaitsemme maastossa elämää. Kellon lähestyessä aamu 8, 4 tunnin jahtisession päätteeksi, kaurispukkijahtimme kruunataan komeasti. Kyllä se hiipiminen täällä Villa Viitsandinmäellä kannatti. Kaunis kaurispukki. Niin sanottu maastolähtöisyys on ihmislapsella kyllä verissä. No en tässä enää palaa pintapuolisuuksiin, kuten alueiden ristimänimiin. No niin omaperäisiä kuin ne ovatkin, vaan annan lähinnä silmien tehdä rauhassa perustehtäväänsä. Ja lepuutan niitä tässä skenaariossa hetken. No, otetaanpa vaikka tuo Ruurin alueen eurooppalainen eläjä sekä Suomessa syntynyt vastaava. Ja istutetaan molemmat, ilman kännykkää tietysti, keskelle kuusimetsää. No päivä saattaa sujua mutkitta, mutta hämärän tullen kyläilijä kaikkoa sivilisaatiohelmoihin. On halunnut poistua maastosta, kun taas keskiverto Finski mielii lähteä, syvemmälle pöpelikköön. Niin tuttu elementti tämä vain yksinkertaisesti hänelle on. Jopa täkäläinen sititallaaja kaipaa muutaman sukupolven takaisille synnyinseuduilleen, mutkattomasti ja rehellisesti sanottuna metikköön. Toisaalta taas, niin että mitenköhän se on tänä päivänä? Onnistuuko meiltä maastolähtöisyys todella ilman sitä kännykkää? Meillä Suomessa ei ole alppeja, ei Saharaa, eikä valtaisia vesiputouksia. Meillä kaikki on piilotettu kahta puolen Suomen selkää kangasmetsän siimekseen. Ja siellähän me suomalaisetkin elämme. Suomi elää metsässä.